Pirkko Reuna Porista on jälleen Kanarialla. Mikä sinua tänne vetää aina? Ilmastolämpö, tämä paikka. Mä tykkään tästä saaresta eritote. Mä oon muillakin käynyt. Ja ihmiset ja ystävät, joita mä täällä koko kauden aikana tapaan. Mutta sä oot täällä nyt sitten asettunut asumaan talveksi, eikö niin? Täksi talveksi, joo. Täksi talveksi. No mikä tuli siihen idea, että näin? Kun se on nyt mahdollista, kun ei ole työelämässä enää, niin... Aikaa on tehdä. Miten täällä kuluu niin kuin päivä ja viikot kaikki? Jos sä oot täällä koko talve, niin miten vietät päivää? No minä käppäilen tuolla rannalla. Minä käyn baaripähkinässä, pinkossa. Kaiken keilaamassa. Kaikkea tämmöistä pientä harrastusta on tehty. Ja mites milloin palaat Suomeen? Enpäs osaa sanoa, kun ei ole vielä lippu. Eikö paluulippuja varattu ollenkaan? Ei. Okei. Okay. Eli voin olla pitempäänkin täällä, eli kevään sen saakka, eikö? Joo, siis maaliskuun loppuun asti ainakin. Ainakin sinne, joo. Okei. Okay. Okay. Ja Suomessa odottaa, siellä ei odota kukaan vai? Odottaa poika ja hänen vaimonsa ja kaksi pientä tytärtä. Mummi. Onko mummi vai mummoli? Mummo. Mummo ja jouluksi menen käymään Suomessa. Et käymään Suomessa. Joo. Ja sitten jatko, tulet takaisin. Tulen takaisin heti, kun saan lipun ja pääsen. Joo. Lämpö on se tekijä, miksi tänne tullaan. Kyllä, ihmiset. Ja ihmiset. Siis suomalaiset ihmiset. Suomalaiset. Kaverit ympäri Suomea. Me ollaan täällä niin monta vuotta käyty, että on niitä se aika kokonnut taju. Niin meillä on täällä todella kivaa yhdessä. Hyvä.